Morjesta, morjesta pöytään! Tervetuloa jälleen kerran uuteen Ultra HD 4K-katsaukseen. Kaikki tätä kanavaa seuraavat tietää kyllä sen, että yleensä mä käsittelen vähän tämmösiä vanhempia klassikkoelokuvia, mutta tänään mä käsittelen varsin uunituoretta elokuvaa, ja sehän on Joker vuodelta 2019, New Yorkin tuhon jälkeen. Kyllä, Jokerin ohjasi semmonen äijä kuin Todd Phillips, mies, joka paremmin tunnetaan tästä Hangover-sarjasta. Eli hän on tehnyt Hangover 1, 2 ja 3 elokuvat, ja sitten se aloitti uransa semmoitella kuin Hated Gigi Allenista kertovalla dokumentilla. Joo, mä en kyllä itteeni pitäisi mitenkään niinku Hangover-elokuvien ystävänä. Siis niinku mä oon nähnyt varmaan se ensimmäisen vaan siinä. Ja tota noin, niin mun muistaakseni siinä oli vaan yksi hauska kohtaus, että hei, kattokaa vauvarunkkaa. Se oli ehkä niinku yksi ainoa hauska kohtaus siinä. Mutta joo, siitä on aikaa, kun mä oon nähnyt. Mutta niinku, ja nyt sä siellä saatat ehkä sanoa, että mutta Ville, sinähän vihaat Marvel-elokuvia ja sarjakuva-elokuvia. Mä silloin olinkin, että vitsi, mä en mitään sarjakuva-filmiä halua katsoa, ja sanoin, että mä en katso Marvel-elokuvaa, sitten joku aina huomauttaa, että no eihän tää Joker ei ole Marvel-elokuva, tää on DC-elokuva. No anteeksi hirveesti, DC-elokuvia tai Marvel-elokuvia, en sillain ole niin niiden ylin ystävä. Mä kyllä tykkään Batman-elokuvista, varsinkin Tim Burtonin Batman-elokuvista, ja mä tykkään Christopher Nolanin Batman-elokuvista. Että en mä täysin ole mikään sarjakuva-allergikko, mutta niin kun täytyy sanoa, että mä en ole nähnyt mitään näitä Marvel Cinematic Universe. En yhtäkään niistä elokuvista, en ole nähnyt. Enkä mitä DC:llä on niitä jotain, onko se Avengers, onko ne DC-filmejä, niin mä en edes tiedä. Ja nyt mä hommasin tän 4K-videon sitten sitä varten, että A, tietenkin voin tehdä teille arvostelun, ja B, olin kuullut, että tässä on niin kun mahtava kuvanlaatu, toi Films at Home Jeff siitä hehkutti, ja mä ajattelin, että no meikä poika ottaa sen selvä. Mutta siis elokuvahan kertoo siis tästä Arthur Fleckistä, josta sitten niin kun tulee ilmeisesti Jokeri, niin kertoo siitä, että hän kärsii vakavista mielenterveysongelmista, sitten hän tanssii paljon, ja eräänä iltana se sitten metrossa ampuu pari pummia, juppia piti sanoa, ei pummia. Joo, siitä se lähtee, tulee tämmönen niin kuin periaatteessa niin kuin Joker saa semmosen niin kuin myyttisen maineen, että tämmönen naamioitunut kostaja, joka edustaa köyhyyttä, niin hän vaanii rikkaita sitten täällä Gotham Cityn yössä sitten. Suurin ongelma tässä on se, että niin kuin mun mielestä tää elokuva ei uskalla tehdä sitä, mitä se sanoo tekevänsä. Eli olla tämmönen tosi anarkistinen, tämmönen anti-establishment-filmi, ja niin kuin oikeesti olla niin kuin kasvutarina tälle niin kuin ehkä maailman tunnetuimmalle sarjakuvarikolliselle. Se lupaa nämä kaikki asiat, mutta ei se oikeasti tee mitään. Niin kuin siis se, että niin kuin, onko se edes Joker, siis niin kuin Batman-sarjakuvan Joker tämä Joaquin Phoenix, niin kuin ei, se annetaan ymmärtää, että se vaan antoi tämmöisen ilmiön, ja se on niin kuin moniselitteinen siinä, koska niin kuin tässä näkyy tämä, että niin kuin tämä Joker, sitten tämä Jack Napier, mikä myöhemmin tulee, että mikä tappoi Bruce Waynen porukat ja teki siitä Batmanin, niin siis se on joku ihan eri henkilö kuin Joker. Mä olisin halunnut niin kuin nähdä, että Joker on se, koska niin kun, eikö se sen idea ole tämän elokuvan. Ja lisäksi mua vituttaa aivan suunnattomasti viimeinen 5 minuuttia tässä elokuvassa se, että se on niin kun Joker on siellä parantolossa. Vaikka, jos tämä kohtaus olisi päättynyt siihen, kun ne väkijoukko nostaa sen Jokerin sinne ilmaan, niin okei, hei, nice. I like it. Mä olisin todella paljon enemmän tykännyt sitä. Mutta tämä filmi niin kun vielä antaa viimeisen 5 minuuttia, missä Joker on mielisairaalassa ja sitä haastatellaan. Ja näin antaa ymmärtää, että about kaikki tässä elokuvassa, mitä tässä tapahtuu, on voinut olla Jokerin päässä. Musta tuntuu, että tää elokuvan tekijät on halunnut tehdä tämmösen takaportin tähän, että ne on tietänyt, että ne saa paskaa tästä, ne saattaa saada paskaa tästä, mutta tehnyt tämmösen takaportin, että ne voi sanoa, että no joo, kato, ei tää oikeesti ollut se. Se ei ollut oikeesti mikään näistä totta, että niinku mun mielestä se on aina vähän cheapshot. Niin kuin joka kerta, kun esimerkiksi filmissä joku herää, että se onkin nähnyt koko filmin unta, niin se on aina mun mielestä vähän cheapshot. No eihän tässä nyt semmoista ole, mutta niin kuin mulla tuli vähän semmoinen fiilis, että niin kuin tässä on ehkä niin kuin saatettu ehkä jopa hakea tämmöistä.
No mutta hei, puhutaan nyt kuitenkin vielä näistä positiivisista asioista, mitä tässä on. Niin kuin hieno visuaalisuus, todella synkeän näköinen paikka, ilman olematta semmoinen kliseinen tekö sateinen paikka, vaan niin kuin tosi nämä roskaröykkiöt ja tämmöiset, niin kuin mikä näkyy selvässä niin kuin päivänvalossa, niin on tosi lohdutonta katseltavaa. Ja Joaquin Phoenix on todella hyvä, Robert De Niro on mukava nähdä aina, ja sitten se viimeinen kohtaus, tai se loppupään kohtaus, missä se siellä studiossa on, niin siinä on käsin kosketeltava tämmöinen uhkaava ilmapiiri siinä. Ja mä sanon, että jos tämä filmi olisi, tämä elokuva tai tämä televisiostudiokohtaus olisi tapahtunut, sanotaan 50 minuutin kohdalla tässä elokuvassa, tai tunnin kohdalla, että tämä kaikki mielenterveysjuttu ja äiti-poikasuhde olisi tiivistetty siihen alle, ja tämä justiin Bruce Wayne-homma ja näin, tai mikä Wayne Enterprises se äijä nyt, kuka se nyt olikaan se Bruce Waynein äijä, jos tämä kaikki olisi kompressoitu siihen alle tuntiin, ja sitten olisi tämä TV-studio, siitä lähtisi tämmöinen hirveä niin kuin mayhem, action-pläjäys, niin kuin wow, mitä mahdollisuuksia tällä elokuvalla olisi ollut. Mutta hei, tällaisenään mä annan Jokerille 3 tähteä. Se on ihan hyvä, se on hyvää viidettä, ihan ok, mutta niin kuin, mä en millään voi kyllä niin kuin nostaa tätä mihinkään klassikkoasemaan. Ja tietysti mä oon sitäkin mieltä, että onhan tää nyt vitusti paremmat kuin siis niin kuin, tää on, my god, tää on varmasti 2010-luvun paras supersankari, tai no, supersankari-sarjakuvafilmi, niin kuin. Että niin kuin, siis taso on sitä, mitä se on. Että tää kuitenkin Joker, vaikka mä nyt puhuin paskaa, niin kuitenkin tää on selvästi aikuisille suunnattu elokuva. Tää ei niin kuin yritä kosiskella mitään teini-yleisöä missään tavalla, eikä tässä ei ole mitään niin kuin sellaisia kevennyksiä. Siis niin kuin, että tää on kuitenkin sellainen niin kuin linjassa tää elokuva, että se on aikuiselle tehty R-rated niin kuin sarjakuva-elokuva, ja siis niin kuin mä oon melkein 100% varma, että tämä elokuva tulee saamaan jatkoa, koska tähän oli hirveä menestys lippuluukolla, jumalata, mitä, siis niin kuin niin kuin kaikkien aikojen suosituin R-rated filmi kautta aikaa, mitä se on yli $1 miljardia tako lippuluukulla, ja niin kuin naurettavalla 50 vai 60 miljoonan dollarin budjetissa, ja juuri tällaisia elokuvia niin kuin korona-aikaan filmistudiot haluavat tehdä sitten pienen budjetin filmejä, jotka takoo ihan sikana rahaa, ja mä todella toivon, että me päästään tämmöiseen uuteen aikakauteen, että huomioidaan myös aikuiset ja ei yritä tehdä blockbusteria, vaan tehdään tämmöinen vaikka vähän pienempi elokuva ja katsotaan mitä tapahtuu. Keskitytään vähän tarinaa ja niin kuin periaatteessa psykologiseen aspektiin, eikä täytetä niin kuin ruutua niillä niin kuin miljoona kilometriä tunnissa vipeltävillä kaikilla CGI-hynniäisillä ja semmoisella paskalla. Se on nyt nähty, sille on annettu mahdollisuus. Nyt mielestäni on tämmöisen uudenlaisen sen niin kuin lähestymistavan aika Hollywoodissa. Please, kuunnelkaa, jos siellä joku studiopamppu on, niin kuunnelkaa tämä minun nöyrä pieni räntti. No mutta, sitten tämä itse 4K-julkaisu, mikä mulla on tässä käsissä, ja mitä esimerkiksi Films at Home Jeff sanoi, että paras kuva, mitä hän on ikinä nähnyt. No katsotaan se ensin, mitä meillä on tässä. Eli Warner Home Video -julkaisu, ja meillä on Ultra HD-levy siinä, ja tuota noin, niin meillä on tässä Blu-ray-levykin sitten siinä. Tässä oli jonkun verran special featureita, ja vittu, mä en muista. Mutta muistaakseni tyypillisen Warner Home Video-tyylin kaikki special featureit oli täällä Blu-ray-levyllä, ei tässä 4K-levyllä. Siihen mitään muuta excusea kuin laiskuus oikeesti. Mä en usko, että tää niin kun, elokuva vie niin paljon tilaa, että se täyttäisi, mikä täällä on kapasiteettia, maksimissaan 90 tai 120 gigatavua tällä levyllä, niin se ei varmasti täytä sitä. Se on vaan laiskuutta. Ja nää ekstra, mitä tässä oli, antakaas, kun mä luen. The making of, behind the scenes, look at the creation of the film, Joaquin Phoenix, alternate takes, costume tests and more. Niin kaikki nämä oli just tämmöistä markkinointipuffia, että niin kuin mä en saanut mitään irti näistä ekstroista, että niin kuin ekstrojen suhteen tää oli kyllä niin kuin todella köyhä veto. Ja siis semmoinen niin kuin kauhean niin kuin semmoista sillisalaattia sieltä täältä. Mutta niin kuin jos multa kysytään, niin parhaita ekstroja on siis semmoiset pitkät dokumentit sitten, missä on haastattelu ja vähän niin kuin kerrotaan siitä. Mutta mä ymmärrän sen, että niin kuin tää on uusi elokuva. Tällä elokuvalla ei ole vielä semmoista niin kuin omaa elämäänsä niin paljon.
No, mutta se tärkein, että onko tää nyt sitten parasta mahdollista kuvaa. Mun täytyy sanoa, että holy shit, tää on vitun hyvä kuva. Niin kun, mikä tässä sitten tekee sen? Okei, tää on uusi elokuva. Niin kuin mä sanoin, tässä ohjelmassa mä yleensä, tällä kanavalla mä yleensä puhun niin kun näistä vanhemmista elokuvista. Mutta tää on uusi elokuva. Ja tää taitaa olla ensimmäinen semmonen niin kun oikeesti digitaalisesti kuvattu 4K-elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Tämä on kuvattu, mikä se oli, Arri 65-kameralla. Arri Alexa 65-kamera, tai se on se principal kamera tässä. Se kuvaa 6500 kertaa jotain kuvaa. Eli siis se on 6500 pikseliä leveyssuunnassa, ja koska 4K:ssa on 4000 pikseliä, joten se on oikeasti kuvattu isommalla kuvalla, mitä tämmöiseen levyille mahtuu, ja se on siitä niinku downscalattu sitten tähän 4K:lle. Eli näin, miten se oikeasti pitäisi tehdä, koska yleensä nämä 2K, tai siis nämä 4K-leffat näistä uudemmista filmeistä, ne on digitaalisesti kuvattu, mutta ne ei on joko A, kuvattu 2K-kameroilla, eli vaan 2K-resoluutiolla, eli sitten sitä on niin kuin upscalattu tähän 4K-kuvaan. Ei hyvä. Se on käytännössä Blu-rayn tarkkuus. Tai sitten se on kuvattu niin kuin mitä 4K-na tai 6.5K-na, mutta koska se on ollut niin CGI-heavy, eli siinä on paljon CGI-efektejä, niin kustannussyistä tämä niin kuin theatrical print on rendattu 2K-ksi. Miksi näin tehdä? Miksi filmiyhtiöt tekevät näin? No, siis sanotaan, jos meillä tulee joku tämmönen Marvel Super Heroes Bullshit-filmi tai tämmönen, niin ne tekee sen takia, että kun niillä on elokuva täynnä CGI-efektejä, ja koska suurin osa vieläkin maailman elokuvaprojektoreista, elokuvateatterisaleista, ne on varustettu vaan 2K-projektorilla, joten ei ole mitään järkeä haaskata niin kun, tiedätkö, lisämiljoonia siihen, että ne rendais nämä efektit, koska se vie enemmän aikaa, se vie puolet enemmän aikaa about, siis että sä lisäät resoluutioa, tuplat, joten kai siinä kestää tuplat. Ja, mutta siis tavallaan, että jännä nähdä, miten tulevaisuudessa on, mutta niin kun, tämä Joker ei ole niin CGI-heavy elokuva, joten tämä on tehty oikeasti 4K:na, niin kuin se theatrical master. Itse asiassa tässä ei tarvitse, hyvin vähän on CGI-efektejä, korkeintaan ne niin kun, sä otet laajat sitys, niin kun, sä otet niin kun, exterior otokset, missä näkyy, että se ei ole oikein, mikään oikea kaupunki, vaan se on Gotham City, niin ne on varmasti tehty CGI:nä, mutta niitä on verrattain aika vähän tässä leffassa. No, tietysti kaikki veriset kohtaukset, siinäkin on sitten pistetty CGI-verta, mutta se nyt ei, se ei ole niin kun varsinaisesti rendaamista, vaan se on niin kun, tiedätkö, kuvaan niin kun istuttamista, joten se on niin kun eri asia sitten. Nämähän piti muuten kuvata alun perin koko leffa 70 millisellä filmillä, mutta sitten video, tai Warner Bros. Oli sanonta, että juu, ei, se on vähän ehkä kallista, että me ei nyt haluta riskeerata enempää. Olisi kyllä jännä nähdä sitten, että minkälainen kuvanlaadun ero siinä olisi, jos olisivat sitten kuvanneet sitten 70 millisellä filmillä. Mutta siis niin kun upea kuva, aivan törkeen kirkas kuva. Ja niin kuin siis se, että niin kuin, koska tämä on kuvattu digitaalisesti, tämä on täysin rakeeton kuva. Versus se, että jos kuvataan filmille, filmissä on aina väkisinkin rakeita. Niin tämä on täysin virheetön, todella smooth ja erittäin kontrastinen kuva niin kuin, nimenomaan. Niin kuin, tämä on suunniteltu 4K Ultra HD:tä varten tämä elokuva kyllä, että niin kuin musta on mustaa, aina mä sanon tämän, musta on mustaa, valkoinen on valkoista. Jokerin tämä punainen puku, mikä tuolla näkyy, niin se kyllä erottuu hyvin kaikesta tästä muusta tämmöisestä kalpeudesta, mitä siinä on. Ja siis kuva on ihan sikaterävä, siis se on niin kuin, tiedätkö, tämä on parhaimman näköinen 4K Ultra HD-julkaisu, mitä meikä mandoliini on nähnyt kyllä. Ja audiopuolesta sanotaan tässä, että tässä on Dolby Atmos ääni, kuten nykyään kuuluu asiaan, mutta mulla siis Dolby Atmos ääni toistolaitetta ei ole, joten en osaa sanoa siitä, mutta muuten siis erittäin hyvä surround ääni ja hyvällä maulla tehty, tiedätkö, niin kuin sanotaan, että jos
kuuluu kadun ääniä, niitä kuuluu joka suunnasta, ja semmoista niin kuin liikenteen vilinää niin kuuluu joka suunnasta, ja tiettyjä niin kuin monikanava ääniä, niitä on hyvin koordinoitu sitten eri puolille salia, että vitsi, jonain päivänä, jos mä hommaan semmoisen Atmoksen, niin sitten nämä pitää kaikki oikeastaan käsitellä uudestaan sitten, koska niin kuin, mä haluan kuulla, että mitä siellä ylhäällä ja alhaalta sittenkin vielä kuuluu, että niin kuin, aivan mahtava tuntuu. Eli siis itse elokuvalle mä annan 3 tähteä, ja sitten itse tälle julkaisulle, tää nyt on tosi bare bones, ja nää on niinku halpoja muovikansilla, ja ei mitenkään impressive kansikuva, eikä mitenkään sillä, no on tää ihan hieno, mutta niinku, ei mitään spesiaalipakkauksessa, ei tietenkään mitään vihkosta, ei mitään semmoista ylimääräistä. Ja ekstrat ei ollut mitään kauhean hyviä, mutta sentään täällä edes oli ekstra, joten kai sitä pitää olla iloinen. Niin mä annan itse julkaisulle, niin annetaan sillekin nyt sitten 2 tai 3 tähteä. Sanotaan 2 tähteä, joo. Mä haluan motivoida Warner Brosia niin kuin parantaa näitä julkaisuja, mikä varmaan kai kuuroille korville. Mutta siis kuvanlaadusta jumalauta 5 tähteä ja audiovisuaalista muutenkin, audiosta 5 tähteä, audiovisuaalista presentaarista täydet vittun 5 tähteä, täydet vittun 5 tähteä, ihan mikä vitun päivä tahansa, niin kun... Kiitoksia, että jaksoit katsoa tänne, ja kerrohan minulle kommenttikentässä, oletko samaa mieltä, onko Jokeri hyvännäköinen elokuva, puhuinko paskaa itse elokuvasta, oletko sinä Joker-fani, koska aina mun kanssa saa olla eri mieltä näistä elokuvallisista asioista, tiedätkö, niin kuin, että tää on vaan mun mielipide, muistakaa se. Ja heitä sitä, pistä peukkua pystyyn ja tilaa kanavaa, ja myöskin harkitse liittymistä kanavan jäseneksi, koska se auttaa meikäläistä tekemään näitä tämmösiä videoita. Ja seuraavalla kerralla käsitellään jotain muuta sitten. Ja jos sulla on jotain toiveita, mitä haluat, että voisi ottaa tähän tämmöiseen 4K Ultra HD-käsittelyyn, niin pistähän ihmeessä kuule kommenttikenttään, vaan rohkeasti viestiä. Minä katson, mitä voi asialle tehdä. Joo, mutta semmosia. Moikka. Yeah. Oi. Hei, mitä Yeah. Noni, hei. Ohjelman ohi. Mitä vielä teettäsi? Hei. Bye bye. Kiitos. Ani. Moikka.